Mä otan video susta. Otat video? Joo. Video on mun mielestä paljon parempi. Okei. Tästä on. Haluan tästä reilaa. Saisi voi mennä rikkeelle, jos tullut heti lähellä. No niin olisi. Taitaa kuvata jo. Ei tähän pirun nyt. Kuvasaks? Vähän ilmastointi. Ei se ollut edes, ei se tärähtänyt nyt. No kun Mikon seinällä. Säikään. Kuulin, että heität Onko sä pelannut The Housea? Mä kuulin kun Hinke ja sä Katsoinko sä pelasit. meidän video kun pelattiin? Mä jaksan. Molemmat ykkösen ja kakkosen. Hinke oli niin tyhmän kuulin, että mä jaksan. Siis mun mielestä minä olin tyhmä. Mä kuulostan ihan tyhmältä. No ei se Mä väliä, en mutta itteni niin tyhmänä kuin te kuulitte. Hinke on niin homo, että Hinke on Hinke.